Tuolla meidän ylpeä äiti on Näsi. Ja Näsi tunnistatte helposti siitä, että Näsillä on tuossa oikeassa kyljessä tummempi lätkä syntymämerkki. Ja Näsin seurassa aikuisissa aina ulos tehtiin molempien poikien isä Pirtti. Pirtin puolesta voi tunnistaa siitä, että tuo Pirtin valve ja vatsan väritys ulottuu suupieliin asti. Pirttinen voimakas moottori on sen pyrstö. Pyrstöstä ei löydykään sitten laisinkaan tahansa rustojen sidekudosta. Ja yksi tapa erottaa Pirtin kaloista on pyrstön liike. Pirttineenä pyrstö liikkuu ylös alassuuntaisen liikkeen, niin kuin tässä nähtiin, ja Pirttineen havainnoivat kalata siivoja toisensa. Pirttinin perheen vanhin jäsen on tuo 24-vuotias Veera. Veera on lauman kiistaton johtaja sekä kouluksemme Eilertin äiti. Veeran seurassa aikuisista Delfiineistä vuoren Niki on tarjonnut täällä synteleiden poikien hoitotätinä. Niki tunnistatte varmasti helposti, sillä Niki on väritykseltään kaikkein tummin. Delfiinen onkin tällainen kaunis kaksijakkainen väritys, valmempi vatsapuoli sekä tummempi selkäpuoli. Tämä väritys toimii oivallisen suojan värityksenä. Näin on esimerkiksi saalestuttavat kalat näin delfiineitä kirkasta pintaa tai summaa pohjaa vasten. Ja näette vielä paremmin tuon delfiinien värityksen, kun Niki ja Veera esittelevät teille kauniita piruetteja. Mutta tässä ei suinkaan ole piruetit kyseessä, vaan vielä delfiinien voimakas moottori eli pyrstö. Mutta tässä siis Veera ja Niki. Ja kuten Janna siinä kertoi esitellessään kaveruksia, niin jokainen näistä delfiineistä on oma persoonallinen yksilönsä ja ne on helposti erotettavissa toisistaan riittävän seurannan jälkeen. Samoista värityksestä sekä elien koossa ja muodossa olevista eroista tunnistetaan myöskin luonnossa elävät delfiinit ja palvelut. Myös delfiineillä on erilaisia saalistustapoja. Erinomaisena delfiineillä on niiden leipänsä vaivaava kaikuluotain aisti. Tämän kaikuluotain aistin avulla delfiinit voivat saalistaa jopa aivan pimeissä sekä sameissa vesissä. Yksi delfiinien normaalista saalistustavoista on tietysti vauhdikas taka-aika. Pohjois-Karoliinan jokisuistolla delfiinipopulaatio on kehittänyt toisen hieman erikoisen saalistustavan. Tämä delfiiniparin yhteisvoimin rantautmalla ajaa kalat kuivalle jokipenkereille, mistä ne on sitten helppopoksia paremmin suihin. Ja seuraavaksi kaverukset näyttävätkin teille, miten helposti tämä delfiinin on onnistunut. Esittäytyvät teille vielä kertaalleen rantautumalla kokoudessa. Valitettavasti delfiinien suurin uhka tulee meidän ihmisten taholta meidän omista saalistustavoistamme. Vuosittain kymmeniä tuhansia delfiineitä, pikkuvalaita sekä muita merisäkkäitä jää tonnikalaa ajoverkkojen saaliiksi. Yksi laji, joka kärsii tästä kalastuksesta, on pyöriäinen. Tämän valaslaajasta kaikkein pienin, noin puolet meidän särkänneiden delfiinien koosta. Vuosittain kuolee noin 6000 pyöreistä niin itä kuin pohjan merelläkin. Tykän pyöreistä pyritään suojelemaan sopimusta, jonka Suomikin allekirjoitti 3 vuotta sitten. Myös särkänneiden on mukana näissä suojeluissa yhteistyössä ympäristöministeriön kanssa keräämällä tietoa pyöreishavainnoista Suomen rannikolta. Maailmassa delfiinit ja palat eivät siis verkkojen ylälantoja ylitä, ja näitä ne siis koituvat monien kohtaloksi. Meillä täällä Respinaariossa tuota esteenitystaitoa on harjoiteltu ja seuraavaksi kun saamme kaveruksilta hieman apua, niin näette lopputuloksen.
joukkoon. Mikäli tällainen pallo sattuu sylittelemällä, voitte pitää sen muistona käynnistämme täällä. Yksi sääntö tähän peliin kuitenkin liittyy ja se on seuraavanlainen. Kukaan ei saa lähteä pallojen perään juoksemaan, sillä nuo portaat ja käytävät ovat kasvoissaan erittäin liukkaat. Mikäli kaikki pallot eivät aivan katsomaan asti lennä, niin reippaat varttimestarimme kyllä heittävät jo uusille omistajille. Säännöt eivät selvät, joten peli voi alkaa. Saada potkaistua suunta, vaan oli hieman väärä. Ja tällä kertaa yrittämässä oli Viki. Merkeen on pallo katsomaan puolelle, vaan ei ihan. Katsotaanpa, josko tuo lauhanjohtaja Veikera saisi pallon potkaistua uudelle omistajalle. Ja näin kyykävä kahdesta sai pallon potkaistua. Kiitokset reippaille pelaajille. Yhdysvalloittelun aikana sain hänelle itselleni yhden apukoluttaja Veikla tulee hieman lähemmin tutustumaan näihin Delfiin, ja itse asiassa Venla pääsee myös silloin opiskelemaan Delfiin-koulutuksen alkeita, ja nyt onkin kyseessä aika haasteellinen tehtävä, sillä tämänkertaiset Delfiin-oppilaat ovat paikalla, ja ne ovat Leedi ja Edelti. Oletko aikaisemmin nähnyt Leedi ja Edeltiä? Venla on nähnyt aikaisemminkin, mutta Kenki ensimmäiseksi tervehditään puolin ja toisin, ja Venla Delfiin tervehdys menee seuraavanlaisesti. Oikein reippaasti vilkuttelet molemmilla käsillä tuonne poikelle.